olla ajelemassa etelään päin. Oltiin Heinäveellä ja Haminaa kohti ajellaan. Eli tänä iltana ajeltais Haminaa, siinä on 286 kilsaa vielä. Mä muuten varmaan hyövitään seuraava yö tässä tuolta autossa. Tää on tämmönen pikkunen auto. Niin siistiä ajella tämmöisissä ihan niinkö erilaisissa maisemissa, missä aikaisemmin. Täällä on ihan erilainen tämä maasto, ihan tietoa menee koko ajan. Kun on mäkiä, menee niin korvat. Tuolta vielä 215 kilsaa Märpäähän, eli Haminaan. Tuossa oli joku isompi suljettu tieosuus. Lähdettiin tämmöisille jollekin pikkuteille ajeleen tänne nyt. Päästä nopeampaa. Siellä on lunta. Siellä on lunta oikeesti. Ei siellä oikeesti lunta. No ei oo, kun tuo on joku mansikka, varmaan joku mansikka tilanne. Tuossa olisi varmaan rentoa suottaa sille, mutta on wow, mikä mäki. Kattokaa, tuolla on haikara. Ei oikeesti, niin mä vaan sanoin läpäällä. Siis kurki. Mä haluan, että se lähtee lentoon tästä, koska se on niin iso lintu. Kurki lähe lentoon! En sanonut teille logitko, kurki lähe lentoon. Mikä talo ja tommonen. Olisi kyllä siistiä tommone asua tuossa, kun on tommonen joku, en tiedä mitä tuossa kasvaa. Ja tuossa on joku tommonen risti, joku tommonen ortodoksinen vissinkin. Se on joku kirkko, siinä on joku hieno paikka. Mennään katsomaan, kun meillä ei ole nyt mitkään kiire. Toivottavasti sieltä tuo nyt auto, joka mä lähden pakittelemaan tästä. Siinä kyllä on joku portti. No katsotaan pääsekö siitä. Joku tommonen Pyhän Georgios voittajan kirkko. Kaa, mitä sieltä tuli auto? Miten täällä on jotakin muitakin autoja? No niin, päästäisikö vihdoinkin isolle tielle? Vähän näyttää sille. Mutta tuota ei vaan ole sitä niinku tipahtaa. No on tämä pikkusen isompi. No niin, no päästäisiköhän me nyt sitten sille isolle tielle tästä näin. Niin, olisiko tämä yhtään isompi? No on vissinkin, kun sataasta näyttäisi, että sais ajaa. Hoho, jee, vihdoin ja viimein. Me ollaan nyt kulkaas Mikkelissä. Käytiin tässä katsoa, että jos olisi ollut joku kaupa, mistä saa tehdä jotakin syötävää. Mutta tuota, minuutti sitten meni tuo viimeinen kauppa Mikkelissä kiinni. Tai tuo sale. En tiedä, onko täällä oikeasti jossakin joku 24H-sale tai joku sen tapainen. Mutta tuota, lähdetään nyt jatkaa vaan matkaa. Jos tulisi joku huoltsika vastaan, niin pääsisi jotakin pikkupurtoa vähän hakemaan. Ja sitten tässä tankillakin käydään. Viimeksi ollaan Iinkärkkäisellä käyty. Käytiin tuossa just tankilla. Sinne meni taas ihanat 50. Yllättävän halpaa tuota dieseliä täällä. Koska mä oon ajatellut, että melkein mistä ei saa enää alle 1,5 euroa litraa. Niin täällä on 1,378 oli. Että niinkö, miten oikeesti niin halpaa täällä? Mutta siis se on vaan hyvä juttu. Siis eihän tuokaan oo halpaa. Ei se missään tapauksessa halpaa. Mutta halvempaa kuin muualla niin oli niin kyllä tässä näin. Että hyvä homma. Meillä on vielä 82 kilsaa määränpäähän. Me oikeesti tarvittais jotakin syötävää, kun meillä ei oo mitään ja me ei tyhmät tajuttu ennen kuin kauat menikin ennen käydä ostaa mistään. Kaikki huoltivat niin on ollut kiinni, mitä on, minkä ohi ollaan mennyt. Niin, alkaa näkee jo semmosia kangastuksia, että tuolla on kauppa. Ja tuolla on huoltsikka, mutta ei mikään paikka oo auki edes. Tässä me katsotaan, jos tulisi joku paikka, mistä saataisiin vähän purtova. Ei meillä siis ihan mikään hätää ole. Meillä on tuossa vähän karkkia ja vettä, niin pärjätään aamuun, jos ei muuten. Mutta joo, toivotaan, että tulee joku paikka, mistä saadaan syötävä. Viisi karkkia. Kyllä niillä pärjää. Jee, nyt löytyy apsi, mikä on auki. Tai ainakin sieltä käveli joku ukko sisältä pihalle, niin se vissinkin on auki. Niin lähdetään katsoa jotakin syötävää ja päästään samalla käymään vessassa ja sen sellaista. Jee. Ei tuolta varmaan voi mitään tilata enää, mutta tota, jos sillä olisi jotakin valmista leipää tai jotakin. Nyt on yö, niin me ei jaksa tulettaa maskia, ei täällä ole ketään, niin ei tarvi varmaan tulettaa maskia päähän. Ensimmäisenä mennään käymään vessaan. Toivottavasti täällä ei ole maksullisia, ei oo. Yes. Aina näitä naisia saa odotella. Siinä se Eva on vielä veskissä. Ja siis tää paikka, missä me nyt ollaan, niin tää on näköjään Valkeala. Tuossa on Alko. Niin tosta näin lukee, että missä ollaan, kun en edes tiennyt, missä me ollaan. Niin Valkealassa ollaan tällä hetkellä. Elikkä siis niinkö Kouvolassa. Kouvolan Valkealassa. Kyllä. Tuossa on, kun katsoo vielä selvennykseksi, niin tuossa luki vielä, että Kouvola Valkeala. Mikä sillä kestää? Mä olen miettinyt, että onko se mennyt jo tuonne katselin noita kaikkia, mitä sitä ostaisi, kun ei ala kuulua tuota. Mutta ehkä se on tuolla vessassa vielä. Ootellaan vielä vähän aikaa ja sitten lähdetään katselemaan tuonne syö. Nyt kuuluu ääniä. Nyt se tulee varmaan kohta. No niin, tuli tässä. Pikkuseko sua sai ootella. Tässä on tämmönen pikku kauppa, niin täältä jotakin vähän. Siitä kunnon bussillinen satsumaa, koska ihan sama onko näitä, niin kuin Eeva äsken sanoi, että onko näitä kiloa vai kaksi, niin mä kuitenkin syön nyt illan aikana puoli bussia näitä. Ja sitten yksi tällainen proteiinismoothie, koska tämä säilyy kanssa lämpimässä. Okei, sitten Eeva oli tämmönen kanatakosalat, ja mä tässä mietin, että onko mä kolmioleipää. Vois maistaa tää tonnikalla, tää on varmaan otetaan tää. Sitten jotain juomista, sitten vähän vielä jotakin pähkinää, mutta onko täällä pähkinää? Etsitään. Ei löydy pähkinää, paitsi oli tosiaan noita irtopähkinöitä, mutta ne on niin tuhottoman kalliita, että ei niitä, niin otetaan joku chipsi
joku Pringles-purkki vaikka. Nyt mä keksin, en mä maitopurkkia ostamassa, kun meikä ostaa täältä tuota, kumpi on halvempi. Kaakauta, maitokaakauta. Tämä on hyvä illaksi. Jee. Noniin, ihana kyllä päästä vähän syömään, kun on pikkusen nälkä. Maistupa muuten hyvälle. Mä en ole yleensä tykännyt kolmiolle. Jostain tosta syystä teki vaan mieli ja meni kyllä nopeaa. Ja kaakaukin maistui ihan sikaa hyvälle. Eeva nyt tos jatkaa syömistä, niin meikä lähtee puottelemaan Haminaa kohti. No niin, meillä olisi 20 kilsaa vielä matkaa Haminaa, mutta tässä tuli tämmönen hyvä leviä parkkipaikka. Tänne, tai siis tämmönen B-paikka tänne sivuun tuli, niin mä ajattelin, että vois tässä alkaa nukkumaan tässä nukkua yö. Ainakin, no en mä tiedä, en mä tiedä kuin hyvin saa nukuttua, mutta ainakin muutaman tunnin. Jos mä nuo kamppet saa tuolta nyt tänne eteen kaikki ja peräkontista rattaitteen sen runko. Ja kyllä ne tänne mahtuu, sitten vaan levitetään, laitetaan, kajataan nuo penkit tuolta, niin siihen mahtuu hyvin. Kiva vaan, kun tuolla säteilee vettä, niin mennä tuonne pihalle ja alkaa värkkää noita tänne, mutta ei se auta. Ei. Toivottavasti meitä tuu kukkaan ryöstää sitten yöllä, tästä jotenkin tuntuu jännältä jää tämmöiseen paikkaan yötä, mutta ei kai siinä, kai tämä on ihan ok place, vai mitä? On tämä. Mieluummin tämmöisessä jossakin kaupungissa. Siellä varmaan herkemmin joku yrittäis tulla sisse. Jep. No niin, saatiin mahtumaan tuonne eteen kaikki kamppeet, rattaat ja kaikki. Ja täällä on meillä tämmönen veti. Siinä on tyynyt, siinä on toisen peitto tuolla pehmusten ja sitten tää toinen peitto pitää nyt yhdellä peitolla koittaa nukkua, niin tänne mahtuu tosi hyvin makkoille. Tonne vaan pujahtaa sillä lailla. Tässä on tämmönen jutska, mutta ei se haittaa. Ja siihen vaan makkoilee. Jees, vähänkin siistiä. Tää on oikeesti niin siistiä ja tunnelmallista vaan autossa. Tämmöisen pikkuautossa vaan nukkua, eikö oikein? On. Ihan sikakivaa. Sitten ei paljon vauvelinkaan pysty tämmöisessä nukkumaan. Ei, nyt vielä pystyy, mutta syksyllä ei enää. Kiva nyt, kun vielä pystyy niin tehdä kaikkea tällaista. Ei ole koskaan tehty mitään tällaista. Sitten vaan otetaan täältä eestä meidän kaikki herkut ja heitetään ne tonne taakse. Niin päästään vielä vähän ennen kuin aletaan nukkumaan niin herkuttelemaan näitä meidän herkkuja. Miten meikä laittaa se vilkun päälle? Täällä on meidän ensi yön nukkumapaikka. Jee. Tadaa. No niin, me ollaan tänne päästy makkoille jo autoon. Ja auto on vielä käynnissä. Mä käsin vielä kohta sammuttaa ennen kuin aletaan nukkua. Ai että oikeesti siisti fiilis tämmöisestä autossa nukkumisesta, vai mitä? Enpä ennen autossa nukkunut. En mäkään, tai asunto-autossa on kyllä tullut nukuttaa, mutta... Tai itse asiassa mä en oo nukkunut koskaan asunto-autossakaan. Minä oon kuule niin monta kertaa, ette tiedä. Mutta ai että oikeesti siistiä. Mutta siis me tehdään tästä meidän reissusta enemmänkin videoita. Niin tuota, tilaakaa kanava, niin näet, että tämä on niinku jakso 1 ja seuraavana päivänä tämä julkaisusta tulee jakso 2. Ja meillä on siis tarkoitus, että me mennään nyt niinku huomenna sitten Haminassa pyörimään ja Helsinkiin asti. Mua vähän jänskettää, että miten mä saan ajaa siellä Helsingin liikenteessä, kun se on varmaan vähän, siellä on varmaan vähän enemmän liikennettä kuin Oulussa ja Torniossa ja tuolla pohjoisessa. Kiitos, jos katsoit tämän videon ja muistakaa tilata kanava ja painaa peukkua videolle, jos tykkäsitte. Ja jakakaa näitä videoita muillekin, jos näistä tuntuu, että joku muutkin saattaisi kiinnostua tällaisista meidän touhuiluvideoista. Touhuilu, kuulosti väärälle. Meidän videoista. Joo, moikka.